NHL:n röyhkeimmät provokaatiot. Aloitetaan Leon Draisaitlista. Kerran hän päätti hieman ärsyttää Marc-Andre Fleuryä. Fleury yritti nostaa jäälle pudonnutta hanskansa, mutta Draisaitl työnsi sen mailallaan vain kauemmas. Se vaikutti harmittomalta pilalta. Minnesotan pelaajat eivät kuitenkaan nähneet asiaa samalla tavalla. Tilanne kärjistyi lähes välittömästi, mutta Fleurynkään kädet eivät olleet täysin puhtaat. Kun hän pelasi Vegasissa, hän nappasi kerran tappelun aikana vastustajan mailan. Ja sen sijaan, että olisi palauttanut sen, hän antoi sen yksinkertaisesti fanille laidan yli. Brent Burns yritti saada mailansa takaisin, mutta oli jo liian myöhäistä. Kun Fleuryltä myöhemmin kysyttiin, miksi hän teki niin, hän vastasi tyylilleen uskollisella huumorilla, sehän oli rikki, eikö niin? Oliko maila oikeasti rikki? Ei enää ollut niin tärkeää. Yksi fani oli juuri saanut matkamuiston, jota hän ei varmasti unohtaisi. Mutta tämä oli pientä verrattuna siihen, mitä Ben Eager teki. Tehtyään maalin Roberto Luongoa vastaan, Eager päätti provosoida Vancouverin maalivahtia oikein kunnolla. Luongo oli edelleen maalillaan, ja Eager juhli maalia suoraan hänen edessään. Vancouverin pelaajat raivostuivat välittömästi. Lopulta Eager sai jäähyn tarpeettomasta kovuudesta.